No morjentes. Tänään meillä olisi vuorossa vähän tuommoista veneen siivousta ja semmoista. Tässä on ainakin pitää aamukahvit, tai oikeastaan nämä on melkein päiväkahvit. Kello on sen verran paljon jo, että ei enää paljon aamusta voi puhua, mutta olisi tarkoitus mennä vähän venettä imuroimaan ja sitten ehkä vähän järjestelee, jos sinne sattuisi joku vaikka joskus tuleekin. Niin on sit kiva siellä henkailla. Ei oikein. Siellä on sen verran vetistä ja tommonen tuulinen sää, ettei ole mikään kauhean kiva sää veneillä. Ei auta oikein nyt lähteä minnekään himoreissulle, mutta katsotaan, jos siellä nyt edes jotenkin siedettävää olisi, niin vois käydä heittää pienen lenkin. Täytyy muuten sen verran sanoa, että kun mä oon tuolla Periskopessa varmaan lähemmäksi 300 lähetystä jo pitänyt, varmaan aika lähellä, ei kauhean kaukana, mä oon poistanut sieltä jonkun verran niitä, niin on aika paljon erilaista puhua tälleen itekseen ja niin, että kukaan ei vastaa sulle takaisin, koska mullakaan nyt ei yleensäkään mitenkään kauheasti, jos siellä katsoo, että saattaa olla jotain 5-20, jotain siltä väliltä, se on semmoinen hyvin varmaan keskiverto, niin siellä yleensä on porukkaa kuitenkin, mikä juttelee takaisin, mutta nyt kun on tälleen, että kukaan ei sano sulle yhtään mitään, sä puhut vaan hulluna itekseen, kaikkea mitä tulee sulle päähän mieleen, niin tää on jännää. Hirveen jännä. Nyt olisi toi reppu pakattu ja kaikki maailman GoProt ja kamerat ja muut mitä vaan omistan, niin ne on nyt tuolla mukana ja nyt lähdetään käymään veneellä katsoa, että vieläkö se siellä kelluisi ja varmaan ehkä joku lenkkikin saatettaisiin vielä heittää. Että ainakin nyt sitä siivousjuttua, mistä mä nyt oon tässä paasannut jo moneen kertaan, niin sitä nyt lähdetään ainakin sinne tekemään. Et semmotti. Pakko myöntää, että aivan helvetin tuulista täällä. Saa nähdä, että viittiinkö tonne edes lähteä seilaan nyt. Ei tuolla veneellä nyt pitää käydä, mutta se vaan, että se ei ole mitään kauhean mukavaa sitten, kun tuolla tuulee kauheasti. Mutta tän näköistä täällä nyt on. No niin. Nyt on saanut sen verran jo siivottua tätä, että nyt kehtaa jo vähän näyttääkin, että mitä täällä veneessä oikein on ja minkä näköinen tää nyt sisältä on. Mä kuvan tälleen päin, niin näkyy vähän parempi. Eli tässä on kapteenin paikka. Tästä näin ohjataan ja jos joku on tärkeintä veneilyssä, niin kun ihan maailman tärkeintä veneilyssä, niin se, että erottaa ruorin ja ratin. Tämä on ruori. Tämä on vene. Sitä ajetaan tästä näin. Ratti on autossa ja ruori on veneessä. Sen kun oppii, niin sit tietää kaiken. Ja tästä sit vaan katellaan ja mennään tollasten merkkien mukaan, mitä näkyy. Ja tuossa tietysti istuu sitten mahdollinen pelkääjä. Mulla on täällä tommonen tämmönen, sanotaan arkkujääkaapiksi. Siellä nyt joku pari jotain juomista vaan. Eipä sinne varmaan oikein muuta nyt tarvikaan. Sitten täällä on etuhytti. Mä oon tossa talven aikana varmaan isoimmat muutokset mitä mä oon tehnyt, niin rakensin vessan tänne. Tolla puolella näkyy tommonen kaappi. Niin tällä puolella oli samanlainen. Laitetaan valot tänne. Niin tossa oli samanlainen kaappi, minkä mä purkasin ja sit rakentelin siihen tämmöset seinät ja muut. Ja toi pönttö nyt on semmonen, mikä saa irrotettua siitä ja sitten tyhjennettyä sitä kautta. Tähän vielä tulee joku verho eteen, ettei nyt tarvi ihan koko kansakunnan eessä tehdä tarpeitaan. Toinen patja nyt on vielä kotona, siitä pitää vähän lyhentää. Siitä tosta päästä, kun seinää, niin tiedättekö, se välimatkaa siinä lyhyempi. Niin tässä sitten nukutaan. Tänne mahtuu helposti 3 aikuista. Tuohon vielä saa semmoset palat laitettua, että tästä tulee niinku ihan täysleveä sänky. Ja mäkin kun oon tämmönen kääpiömies, niin hyvin mahtuu nukkumaan. Tässä ei mitään onkelmat. Sitten kun tullaan etuhytistä, niin tuolla ollaan moottori. Se on 1,8 litrainen kaasarikoneella oleva motukka siellä. Täällä alla taas nämä kahvisysteemit pois alta. Tieltä löytyy toi ruoantekosysteemit. Se toimii ihan tuollaisella
Spree-nesteellä. Mä en ole lähinnä sillä tehnyt muuta kuin vaan kahvia keitellyt ja sitten jotain ehkä vähän jauhelihoja paistellut ja jotain tämmöstä näin. Ei ole vielä ollut ihan kauheasti tarpeita sille. Ja sitten tuolla penkkien alla nyt on kaikenmoista roinaa. Sitten täällä on takahytti. Tämänkin saa täytettyä tän keskipalan niin, että tästä tulee ihan täysleveä. Tää on vielä vähän huonosti ehkä tästä saa kuvakulmasta selvää. Tai tälleen videokameran välityksellä, mutta tää on aika lyhyt tää takahytin juttu. Että täällä ei kauhean pitkä ihminen mahu nukkumaan. Mutta mä oon ajatellut, että tätä vois vähän siirtää tätä seinää tonne päin. Niin sit sais tähän pituutta. Niin tännekin mahtuisi pari tyyppiä nukkuisi tänne. Meinaa jotkut megabileet järjestellä. Mutta tää nyt on aika simppeli vene. Tykkään siitä, että on semmonen hyvin niin kuin tilavan oloinen. Ja tästä nämä kaikki pressut ja muut, mitkä taitaa olla homeessa tuosta ihan semi hyvin, niin nämä saa kaikki revittyä tästä pois. Ne on ihan semmosilla helposti otettavilla niiteillä. Ja tässä on sitten kiva on kesäpäivänä olla, kun ottaa nämä kaikki pois, niin sitten vaan saa tässä arskaa paistatella ihan mielin määrin. Mulla ei oikein nyt ei kai sen enempää tästä näin. Ajattelin tulla nyt vähän näyttää tätä venettä täältä näin, koska nyt rupesi aurinko paistaa hyvin. Siinähän on. Pituutta on suunnilleen 9,2 metriä, leveyttä 2,6 metriä, painoa semmonen vajaa 3 tonnia ja ikää aivan helvetisti. Ja siinä on paras perse. Ja sillä on ihan hyvä seilata. Vaikka vähän isommassakin aallokossa testattu on. Sellainen. Näin niinku ulkoonta päin. Nyt vielä olisi vähän tuossa siivousta ja sen jälkeen vaikka vois heittää vaikka pienen lenkin tuolla noin. Tosiaan mulla jäi ton iPhonein latauspiuhat jäi kotiin ja nyt on kännykästä akku loppunut. Ajattelin, että olisin pitänyt vaikka vähän periskopea tuossa samalla, kun se on semmonen melkein jo vähän vakiintunut tapa, mitä tulee tehtyä tuolla veneellä. Ei tarvi nyt periskopeettaa, nyt tehdään sit ihan vaikka näitä vlogijuttuja vaan. Semmosta. Jatketaan vähän vielä siivousta ja sit tonne seilaamaan. Ennen kuin voi lähteä liikkeelle, niin vene pitää tietysti käynnistellä. Mä just vähän aika sitten pidin tätä käynnissä, niin tää nyt varmaan lähtee aika hyvin käyntiin, mutta tässä on tosiaan kaasu. Vaihteet on tässä. Eteen, vapaa, taakse. Ja katsotaan, että se on vapaalla. Sitten annetaan vähän kaasua ja siellä annetaan bensapumpuun työntää kaasereihin vähän bensaa. Sitten lyödään käyntiin ja kuulostellaan vähän ääniä. Siellä rupeaa vesi kiertää pakoputkessa, mikä jäähyttää pakoputkea. Normaalisti autossa se on ilmavirtaus, mikä se jäähyttää, niin veneissä useimmiten tämmöisissä niin se on vesi, millä se pakoputki sit jäähytetään. Kun ääni muuttuu, niin sit tietää, että vesi kiertää pakoputkessa ja se ei ylikuumene. Sitten ei muuta kuin lähdetään irrottaa köysiä.
tämän päivän ajot olisi vähän niin kuin suoritettu ja se olisi sitten niin kuin aika lähteä kotia päin. Ei oikein nyt ollut semmonen kauhea veneilyfiilis, että olisi kauheasti jaksanut nyt mennä tuolla Esun taas. Sen verran oli tuulta ja aallokkoa, niin ei oikein tehnyt mieli kauheasti lähteä tuonne kauhean pitkälle menemään. Kävin tossa nyt ihan vaan kauppatori eessä pyörähtää ja tulin takas tänne Jätkänsaaren kautta Ruoholahden seutuville. Että tämmönen tää potski nyt vähän niinku oli ja toivotaan, että tulisi vähän paremmat säät, niin olisi kivempi sit lähteä vähän reissuun. Mut katsotaan mitä tässä nyt keksii vielä. Että nyt ainakin kotia ja toi edellisen videoeditointi, se ei mulla mennyt kauhean hyvin. Katsotaan jos nyt osais tehdä vaikka vähän järkevämmän ja sais jotain hienompaa sinne aikaiseksi. Ja laitettu vaikka ne musiikit ja kaikki tämmöiset balanssit sinne silleen, että niistä vielä kuulisikin jotain. Mutta ei tässä kai varmaan tämän enempää nyt mitään, että ei muuta kuin seuraavaa videota kuule oottelemaan. Toivottavasti nyt te ootte saanut jo vähän käsitystä, että minkälainen tää veneilyhomma on ja mitä tää oikein sisältää. Varmaan tulee vielä jotain videota tämmöisestä, kuinka venettä ajetaan ja mitenkä karttoja luetaan tai en tiedä. Katsotaan mitä paskaa tänne oikein keksii. Jep. Ei muuta kuin moi moi!